Ei, Katsotaan, ei jos oikein noi saa sais- zoomattua. Jos noin, niin zoomaat. Jos ne sais lentää, lähtis Ei, ne ei lähde lentoon, Eikö noi käy ne? kiinni. Siis Onko ne on ne? just niitä tosi vihaisia. Mulla on kerran tommonen hyökännyt päälle eikä ollut hauskaa. Aha, kuvais noita ikkunoita tuolla. Käyvät tonne. Joo, noin se siinä. Joo. No niin, kato. Nyt kuvaa. Wow. Kyllä ne saikin lentää. Hyvä. No nyt kuva. Sieltä. Tosta olisi saanut päivän luontokuvan. Niin on. Just. No niin, tätä. Hienoa. No oli.